Joo, semmoista. Ei tullut sitten eilen tehtyä läppärivideoa. Ei tällä kertaa ollut oikein innokas tuo huoltaja setä siihen hommaan. Varmaan sen takia, että joutuu korjaan ja tulla vielä kolmannen kerran käymään. Ei halunnut menettää kasvojansa, mikä on toki ihan ymmärrettävä. Se on kun en ole osaa selittää järkevästi, että mikä on epäkunnossa, niin ne joutuu sitten itse sen toteamaan, kun näyttää, että tämä kytkin ei toimi. Se vaihto jäähyn tuohon eilen siltä puolella. Kaikki meni tosi hyvin. Ihan hetki pieni. Eihän se lauantai lähde käyntiin ilman alkoholia. Jaha, tää oli vähän auki. Kun tossa on webbikamera, mitä mä en tykkää käyttää. Siis 2022 vuonna tehdään tietokoneita, missä on 720p webbikamera. Niin mä en oikein käsitä ideaa, mutta anyway, mä haluan, että se on kunnossa myöskin. No voi perkele. Ei sitä amatööri osaa korkkia kiinni laittaa. Onko se ammattilainen, joka ei osaa korkkia kiinni laittaa? Oh, anyway. Niin, täällä on semmoinen pieni mekaaninen kytkin, mikä niin kuin pitää sen peppikameran pois päältä. Eli se, täällä on virtapiiri ja tämä kytkin, mekaaninen kytkin, poistaa sieltä kokonaan mahdollisuuden, että webbikamera ei toimi. Anyway, siellä on semmoinen ehkä tätä iso virtapiiri. Tule kameralle ja se joutuu sen nyt kokonaan vaihtamaan. Mä en tiedä mitä siihen tapahtui, siihen, mikä täällä nyt on, koska tää kytkin on ihan vaan tämmönen löysä. Eli siellä on ollut sellainen metalliläpyskä tavallaan jousena. Ja kun tätä on siirtänyt, se metalliläpyskä on sitten aina painanut jompaa kumpaa päälle tai pois. Ja mä luulen, että sieltä puuttuu vaan se metalliläpyskä, koska tää on ihan lörttö. Nyt se vaihtaa sitten koko virtapiirin kameralle. Ton takia ei mua haittaa, sittenhän on kaikki vaihdettu. Paitsi emolevu ja patteri, ne on ainoat, mitkä on nyt alkuperäistä tässä tietokoneessa. Ja mä en tiedä, mitä mun jalkapohjalle tapahtui, niin kuin kuivettuu ja sittenhän sitä omissaan repii näitä kovettuneita nahkoja irti. Tämän perseestä, kun pumpuliin imeytyy 99% tästä betadinesta, mutta eikö tätä nyt pitäisi ihan pienikin määrä riittää. Semmosta. Mut joo, anyway. Ne joutuu nyt tilaamaan tuohon sen uuden virtapiirin vielä ja tulla kolmannen kerran käymään. Mut nythän se tuntuu taas uudelta toi kone. Mut joo, se tosiaan ei ollut oikein enää eilen innokas, että kuvataan. Johtuu varmaan siitä, että joutuu tulla vielä kolmannen kerran ja joutuu tulla toisenkin kerran. Toki se ei ollut tiedossa se jäähy ennen kuin avattiin toi koko kompuutteri. Välillä unohtuu, että on kipeä tää olkapää. Tulee tehtyä jotain ajattelemattomia liikkeitä, niin johan sattuu. Pitää lähteä käymään tuolla Pixiissä. Pitäisi ostaa se kuuma vesiletku tuonne suihkun veden lämmittimelle, että saavat vaihtaa. Ja sitten pitäisi ostaa se uuni. Pitäisi löytää iso uuni, joku 3500. Sillä pärjää pystyy tekemään
makaronilaatikot, pizzat. Emäntä pystyy sillä, jos se jotain uuniruokia haluaa tehdä, niin pystyy tekemään. Mä ajattelin, että mä en itse lähde siihen reissuun mukaan. Tämän pyörätuolin kanssa meneminen, niin ei se ole hauskaa puuhaa. Jalka on vielä aika arka. Nyt kyllä näyttää, että se rupesi tummumaan tuosta. No ei välttämättä. Vähän se on paisuksessa tuolta. Sitten kun menee verisuoni, iso verisuoni vielä tuosta. En tiedä yhtään missä kunnossa se on ja millä kohtaa se siinä on. Jalka on taas silleen suhteellisen normaali. Vähän on turvatusta, mutta illalla se on taas kuin potkupallo. Eilen piti firman koneet päivittää kaikki. Mä lopetin joskus 10 aikaa illalla. Sitten piti vielä mennä suihkuun ja siitä sitten vähän piti syödä vielä iltapala ja mennä sänkyyn. Kyllä niin tekisi mieli lähteä jonnekin, ei pää kestä tätä kotona oloa kyllä ollenkaan. Mut sitten taas kun toi liikkuminen on niin hankalaa. Mun tekisi mieli kokeilla molempia kainalosauvoja, mutta mä tiedän, että se tulee kyllä vaikuttamaan tänne murtumaan jonkun verran. Eli lääkäri sanoi, että kuukausi, silloin kun oli leikkauspäivä, niin se sanoi, että siitä kuukausi. Ja sitten voi ruveta yrittämään molempia kainalosauvoja. Ja siitähän on aikaa. Joo, 2,5 viikkoa on nyt leikkauksesta, eli 2,5 viikkoa pitäisi vielä niin kuin yrittää olla ilman kainalosauvoja. En tiedä. Mieli tekisi kovasti jo kokeilla. Mä ajattelin, mä pyydän seuraavalla kerralla, kun nyt käydään ensi viikolla tiistaina sairaalassa tarkastuksessa, niin mä pyydän, että se lähettäisi ne röntgenvalokuvat mulle kanssa. Pääsin itsekin vähän katsomaan sitä paremmin. Tietysti voi ne videollekin laittaa. Pääsee sitten ammattilaiset kommentoimaan, että kuinka kaikki meni vituiksi tai niin edelleen. Kylläpä se nyt kipuilee. Ja siis mulla on mennyt ihan lörtäksi. Siis molemmat pohkeethan on tämmösiä niin kuin hyvässä lepotilassa, mutta tää ei ton verran mä pysty jännittämään niin, ettei se ole tänne kipeätä. Elikkä en juurikaan. Tätä lihasta mä en pysty. Tää vielä on aika hyvä. Mutta mä en pysty jännittämään sitä yhtään. Jotain pitäisi keksiä, miten näitä voisi treenata, näitä lihaksia. Mulla kyllä toi kamera leipoo ihan kohta. Oi vittu sekin vielä. Puhelimella ei oikein pysty tekemään. Oi voi, no. Katsotaan koska toi kamera kärvähtää. Mutta anyway, niin jotenkin pitäisi keksiä, että miten näitä lihaksia pystyy treenauttamaan niin, että se ei ota tänne kipeätä. Koska sängyssäkin, kun ihminen välillä venyttelee tai sitten tulee jotain sellaisia niin kuin refleksiomaisia jännitystiloja, että sä vaikka jännität jalkaa, niin voin sanoa, että tuohon nilkkaan tulee ihan saatanan kipeätä. Tänään oli monta kertaa, tai tänään viime yönä. Kello on nyt 9.51. Mä heräsin 5 aikaa aamulla juuri näihin kipuihin, että kun oli sellainen pakonomainen tunne, että pitää niin kuin jännittää jalkoja. Vähän niin kuin sä heräisit ja sit sä siinä teet aamuvenyttelyt niin kuin kissa konsana, niin siihen sitten heräsin ja sitten oli ehkä tunnin verran siinä hereillä, katoin sen leffan loppuun ja joskus 6 aikaan sitten pää takas tyynyy ja sitten mä en tiedä minkä takia mulla on koko ajan kuuma. Ihan koko ajan. Ja silloin kun mulla ei näitä vikoja ollut, niin en mä hikoillut koko ajan vaan, kun mä olin sisätiloissa. Ja ilmastointi on päällä. Nytkin on ilmastointi 2-4 ja haisee mieheltä. Mut siis tämmösiä ihme tiloja tullut, kun tuli tää kolari, niin ei ne nyt ihan normaaliakaan oo. Pitää kysyä tuolta
tutulta, joka tässä kävi hoitamassa tuon vedenlämmittimen sen ukon kanssa, niin pitää siltä kysyä, se lähti Semänän kanssa käymään tuolla Pixi Extrassa tai sitten tuolla isossa Pixissä. Siis ne kävisi hakemassa uuni ja sitten sen kuumavesikaapelin ja kaapeliletku, mitä siinä nyt sitten muuta olisi, jos se haluaa ostaa jotain ruokatarvikkeita. Niin. Mä oon emänälle siirtänyt tilille, sen tilille kaikki ne varmaan jonkun 10 000, että se on sitten käynyt ostaa tupakat ja noi putsaustarvikkeet ja tämmöiset. Ja tilaa sitten Seiskasta, mitä tilaa ja muualta, niin se maksaa sitten sieltä sen toiselta tililtä, missä silloin vaan mun rahaa. Niin sen ei tarvii omaa rahaa käyttää näihin juttuihin. Tietysti se välillä tilaa jotain ruoka-annoksia Crapilla tai millä nyt tilaa ja maksaa ne itse, mutta pääosin kaikki mitä tänne kotiin hankitaan, niin ne on sitten meitsin rahoilla. Kyllä kai se vesiä on välillä omalla rahalla ostanut, mutta mä oon sanonut silleen, että kaikki tommonen mun rahoilla, eikä se vesi nyt mitään kallista, on ihan sama. Riisit ja muut. Kyllä mä niin odotan, että kun toi jalka on kunnossa, niin mä pääsen kokkaamaan jotain. Tietysti tässäkin istualteen varmaan voisi, mutta sitten pitäisi periaatteessa kuitenkin osa, mistä tulee enemmän kärryä, niin pitäisi tehdä tuolla pihapuolella. Ei pysty yhdellä jalalla olemaan millään niin kauaa. Ja sori, jalka hytkyy taas, mutta se on oikeastaan 95 vuodesta asti hytkynyt. Kun mulla meni toi selkä, niin monet siitä aina valittaa. Niin mä hytkytän sitä sen takia, koska mulla on keskushermostovika tuolla alaselässä, mikä on kyllä leikattu, mutta lääkärit odotti 10 vuotta ennen kuin ne suostui leikkaamaan sen välilevyn. Ja se oli tehnyt sinne jo hermostovian, ja se onkin P247 vuodesta 1995. Niin, kun heiluttaa jalkaa näin, se tekee pientä liikettä tänne selkärankaa lihaksien kautta tai mitä nyt tekeekään, niin se pikkasen helpottaa siihen kipuun. Eli ihan sen takia mä aika usein hytkyttelen jalkaa, että siinä ei ole mitään sen kummempaa. Tietysti menojalkaakin vipattaa aika kovasti nyt tällä hetkellä. Kyllä mä oon välillä niin turhautunut täällä kotona. Mutta sitten niin kun ajattelee, että ihan menisi tuohon tarallekin vaan, niin se on ihan hirveä projekti tässä kunnossa. Ja emäntä kun ei ole mikään hirveä kehorakentaja, niin se tuottaa sillekin aika paljon tuskaa saada mua niistä kaikista kuopista työnnettyä yli. Ja täytyy nyt miettiä tarkasti, lähdenkö mä sinne kauppaan vai en, mutta mä vähän veikkaan, että mä en lähde, koska se on tuolle jalalle aika huono. Mieli tekisi mennä, mutta pitää vähän ottaa järkeä käteen. Pysytellä kotona. Katsotaan mitä tästä nyt keksii vielä viikonloppuna. Ja nyt on tosiaan tosi eka päivä, niin loppuun on ihan kaikki rajoitteet tänne Taimaahan. Eli se niin sanottu valtakunnan organisaatio, mikä tätä covid-tilannetta seurasi, niin se on purettu ja mitään ei enää silleen kontrolloi. Ja kyllähän ne nyt edelleen toitottaa ihmisille ja käyttäkää maskia. Ja sen huomaa kyllä, että varsinkin paikallisilla, niin maski on aika monesti syvällä naamalla, että parangeilla sitten vähän vähemmän on niitä maskeja. Mä en tiedä, tarvitaanko sitä enää lentokoneessa sitä maskia nyt sitten tämän kuun puolella, että kun se nyt on ihan sama, kun sä voit vaikka koronassa tulla nyt tänne. No joo, lopetetaan lässyttäminen ja tehdään tästä video pihalle. Sori, nyt ei mitään semmoista hirveän järkevää videoa oikein saa tällä hetkellä aikaan. Pitäkäähän hauska viikonloppu. Se on moro. Come with me now. Come with me now.